Pirttimaan Juha Pirkanmaan urheiluhierojakoulusta, terve. Tässä nyt mainosinfo tuosta meidän monimuotokoulutuksesta, joka on hiukan päivittynyt. Eli tarkoitus, tämä koulutus on niin kuin kohdistettu ammatinvaihtajille sillä lailla, että tämä voi käydä työn ohessakin. Lähiopetusta on 2 kertaa kuukaudessa, perjantai-ilta, lauantai-päivä. Ja sitten on nyt päivitetty sinne semmoista viikkoharjoittelua, jonka saa tehdä iltaisin tai sitten päivisin, ja niitä on sitten siinä reilu viikko lisää opiskeluaikaa, joka sisältyy sitten siihen lähiopetukseen. Mutta tuossa on nyt tämä aloitusaika, eli lähiopetus alkaa 16.5.25, ja helmikuun puolessa välissä voi aloittaa etänä opiskelut, jos haluaa, niin ohjatusti tuolla meidän verkko-oppimisympäristössä. Siellä on 23 lähijaksoa nyt sitten, ja reilun vuoden ajalle tämä ajoittuu tässä, ja tässä on tätä rytmitystä silleen, että lähiopetuksen alusta 5 ensimmäistä lähijaksoa, niin perjantaipäivät on aina teoriaopiskelua, ja lauantaipäivät myös. Ja sitten tuosta 5. lähijaksosta alkaen niin tulee tuo lauantai-klinikka mukaan ja myös mahdollisuus tehdä sitä 12 opiskelupäivän viikkoharjoittelua. 4 tutkinnon osaa. Siitä koostuu hieronnan ammattitutkinto meillä, eli siellä on kansansaradet, nestekierto, sitten tules tuolla lopussa ja tänne sisäänkirjoitettuna sitten vielä, sitä ei näy, niin yrittäjyystutkinnon osa, joka on myös pakollinen. Ja tietenkin sitten koulun oma urheiluhieroja koulutus, sitä käydään läpi tuossa opiskeluaikana. Jos olet kiinnostunut, laita hakemusta tulemaan sieltä meidän verkkosyvien kautta. Siellä on vielä tarkempaa infoa. Muun muassa tämä infovideo löytyy sieltä. Ja pientä ryhmää, kun ollaan tämmöisessä koulutuksessa, että lähiopetusta on niin kuin suhteessa aika vähän, eli siellä on opettajalla opiskelijalle aikaa ja tällä tavalla. Kurssimaksu 2 300 ja voi maksaa sitten osissa niin, että opiskelupaikan varausmaksun jälkeen voi sitten maksaa erissä 150 € kuukausi. Se vielä on hyvä mainita, että matkahoitopöytä on kyllä pakollinen tähän koulutukseen hankkia, että sillä omalla ajalla sitä lähipiiriä ja pikkusen laajentaa sitten niin vahvasti suositellaan, eli se on pakollinen osa kanssa, vaikka ei sit sieltä mitään kirjauksia tarvitse tehdäkään tuntimäärissä, mutta et tekee myös kotona sitten kotivastaanotollaan töitä. Ja edelleen tuosta 5. lähijaksosta alkaen, niin katsotaan, että valmiudet sitten on olemassa. Tämä on mahdollisuus tosiaan semmoisille henkilöille, jotka ei voi kokopäiväiseen opiskeluun sitoutua lähiopetuksen puolelta. Ja me osataan kouluttaa. Meillä ollaan niin kuin ryhmän koodi kertoo jo kurssi 50M, että koulutuksia on paljon takana. Ja ollaan kyllä tohtii tulla kouluun ja rahalle tulee vastinetta sitten, että lisäkoulutukset sitten on mahdollisia jo opiskeluajallakin osittain, mutta sitten ainakin tuon tutkinnon suorittamisen jälkeen ja yksi sertifikaattikoulutus on sitten ilmanenkin tuossa, ettei maksa mitään, että kuuluu niin kuin valmistuneille automaattisesti. Nimikesuojaus koulutettu hieroja kautta urheiluhieroja on sitten se mainonnassa käytetty nimi ja virallinen terveydenhuollon ammatti on niin kuin valmistuneille sitten tiedossa. Ja kädentaito edellä mennään.
meidän koulun opiskelijat on hyvin pärjännyt työmarkkinoilla ja tulevat pärjäämään. Näin. Mennään eteenpäin, niin muistakaa hakea koulutukseen.